sinä, jolle on julistettu ja sanottu, että se vaikeus ja vastoinkäyminen, joka on sun elämässäsi, että se johtuu siitä, että sä oot Jumalan suunnitelman ulkopuolella, tai se johtuu siitä, että Herran mielisuosi oli sinun ylläsi. Tänä iltana me julistamme sulle sitä sanomaa, että Jeesuksen nimessä ja veressä, mitä enemmän sinä rakastat Jumalaa, sitä enemmän sinä oot vihollisen maalitykki, joten älä anna periksi. Amen. Me julistamme sulle tänä iltana sitä, että Jumalan voitelu ja voima tulee murtautumaan sun elämässä sellaisella voimalla ja väkevyydellä. Älä anna periksi, sillä vihollisen tarkoitus sun elämässäsi on se, että sinä lamaannut, sinä lannistut ja sinä annat periksi. Me julistamme sinulle tänä iltana myös sitä, että tästä päivästä lähtien teidän joukossamme ei ole enää yhtään työtöntä. Me nimittäin jokainen olemme Jumalan sanan mukaisesti Raamatun sanassa Jumalan virkamiehiä ja virkanaisia. Osaatko yhdistää, mikä Raamatun kohta puhuu tästä? Kuka huutaa sieltä ensimmäisenä? Se mitä tarkoittaa sitä, että kun me olemme uudesti syntyneitä kristittyjä, niin ainoa virka meidän elämässämme on Jumalan katselemisen virka, joka on lähtökohta sille, että Jumala voi käyttää sinua. Se on lähtökohta sille, että Jumalan voima ja voitelu voi virkaa sinun käsiesi ja jalkoisi kautta. Nimittäin toinen korinttolaiskirja, 3. luku, 18 jae ja 4. luvun alussa on näin. Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaiseksi kirkkaudesta kirkkauteen, niinkin muuttaa Herra, joka on henki. Sen tähden, kun meillä on tämä virka sen laupeuden mukaan, joka on osaksemme tullut, me emme lannistu. Tärkein tehtävä meidän elämässämme on aloittaa päivä Jumalan katselemisella. Se on tärkein asia meidän elämässämme uudesti syntymisen jälkeen, että sinulla on yhteys, henkilökohtainen yhteys elävään Jumalaan, josta kaikki elämä virtaa. Pidä huoli tästä, aivan niin kuin se on maallinenkin virka. Se maallisen viran hoitaminen tarkoittaa sitä, että sinä hoidat sen mahdollisimman hyvin. Mutta kun me teemme Herralle, meidän tulee Herran tehdä kaikkein parasta, jos Jumalan katselemisen virassa. Olko ne oikein lähtösanat siihen, kun te lähdette täältä tänä päivänä muuttuneena pois. Me julistamme teille myös tänä iltana sitä, että ei ole mitään estettä, etteikö Jumala voisi sinua parantaa. Me olemme nähneet, kuinka Jumalan henki on saanut aikaan sen, että ilman ihmiskäsien kosketusta Pyhän Hengen ilmapiiri on saanut aikaan sen, että ihmisiä on lähtenyt paranemaan suoraan penkkeihin. Kouvolassa olimme pitämässä kokousta, olkoon tämä oikein rohkaisun sanasyöt tähän alkuun. Ja siellä eräs sisar kertoo jälkeenpäin, että minulla oli niin kovat sydämen rytmihäiriöt, niin paha migreeni, että ajattelin, että kesken kokousta minut joudutaan herättämään henkiin. Tuntui, että en pysty olemaan kokouksessa. Tämä sanoo vain se Jumalan rakkauden ilmapiiri, se pyhänen voitelu ja voima, kun se lähti laskeutumaan. Ja hän sanoi, että 4 viikkoa kokouksessa jo on ohi kulunut, ja tänäkin päivänä ei ole rytmihäiriötä ollut eikä migreeniä, joten oli säännöllisesti hänen elämässään. Oltiin Jyväskylässä pitämässä kokousta ja siellä oli ylistyksen johtaja siinä kunnossa, että melkein baareilla häntä kannettiin sinne sisälle. Ylistyksen pojat ei ollut antanut periksi, vaan he sanovat, että kun me olemme ylistyksessä tänä iltana, se tietää sitä, että silloin vihollinen hyökkää kaikkein voimakkaammin aina ensimmäisenä ylistäjiä, koska he ovat avaamassa Jumalan voitelua ja voimaa siihen paikkaan, missä sananjulistajat julistavat. Mitä tämä sisar teki? Hän tarttui uskoon. Hän tarttui Jeesuksen sanan lupauksiin ja hän kiipesi lavalle 2 kerroin. Tämä nainen ei katsonut enää itseensä, vaan katsoi Jeesukseen Kristuksen ja hän aloitti ylistämisen. Ja kokouksen lopussa hän julisti siitä, että Herra henki oli koskettanut häntä. Hän oli parantunut siinä kokouksessa. Onko sinä samaa mieli tänä iltana, että sinä odotat Jumalalta jotakin? Sinä odotat, että Jumala muuttaa sun elämäsi. Sinä odotat sitä, että Jumala voi parantaa, Jumala voi pelata. Jos olet sillä mielellä, nosta kätesi ylös Herralle Jeesuksen nimessä ja veressä. Aamen. Sinä päivänä, kun Suomeen tulee Saul-niminen presidentti, Suomen kansakunnan keskellä tullaan näkemään herätys. Tällaiset sanat tuli 5 vuotta sitten Israelissa ulkomaalaiselta profeetalta. Ja jos et vielä tiedä sitä, niin tänä päivänä on ilo kertoa sinulle, että meidän kansakuntallamme on vanhuskas presidentti. Amen. Ja se on valtava aihe. Kiitoksia. Yes. Sitä, että Raamatussa, jos olet Raamattua tutkinut enemmän ja tarkemmin, niin sä huomaat, että Raamatun sanoma Suomenkin kohdalla on aivan niin kuin se kirjoitettu on. Sitä ei tarvitse selitellä sen enempää.
Nimittäin kuinka moni teistä on huomannut, että tämä sana Sauli, siellä on ilmoitettu Raamatussa hyvin selkeästi ja vahvasti, kuinka Jumala antoi Saulille koko Israelin alueen. Sauli hallitsi koko Israelin kansakuntaa. Se on myös profeetallinen sana Suomen kansalle, että Israelin kansa, Suomen kansa, tullaan näkemään valtaansa samanlainen kohtelu ja samanlainen herätys, me julistamme sitä. Se mikä on mielenkiintoista, me olemme nähneet sen, kuinka olemme televisiossa opettaneet profeetallista sanomaa. 14 ohjelmaa on tullut tästä profeetallisuudesta ja viimeksi opetimme profeetallisista luvuista. Suomen tasavallan 12 presidentti on valittu ja luku 12 tarkoittaa Herran hallintavaltaa. Sinä voit lukea sen Matteuksen evankeliumista ja sieltä luku oli, katsotaan tarkemmin, luku oli 19 luku ja 28 jae. Sieltä myös löytyy se, että viime ohjelmassa kun opetin, että luku 11 tarkoittaa sekaannusta ja hajannusta. Luku 11, jos ajatellaan edellisen presidenttikauden aikana, mitä muuta se sai aikaan Suomen kansan keskellä kuin hajannusta ja sekaannusta. Se mikä oli mielenkiintoista, niin Jumala ilmoittaa hänen omilleen, meille kristityille sen, kuinka Jumalan henki tulee tekemään kansakuntamme keskellä. Vuonna 2007 Jumalan pyhänki antoi Polveren pastorin sadannessa ohjelmassa profeetian Saul-nimiselle miehelle. Tämä on profeetallinen sanoma, joka sai toteutua 5. helmikuuta tismalleen, täsmällisesti, kirjaimellisesti. Jumala puhuu meille jokaiselle, kun meillä on avoimet silmät ja kuuluvat korvat, toteuttaa Jumalan tahtoa. Se mikä oli mielenkiintoista, niin tämä profeetallinen sana on Sauli-nimisten Facebook-sivuilla, mutta viimeksi saamme viestin Aamulehdestä. Siellä Aamulehden blogissa on kirjoitettu tällaiset sanat, että TV7:ssä ennustettiin. Ei ole ennustettu, vaan profeetoitu. Se on Suomen seuraava presidentti tulevaksi. Maallinen ihminen, maallinen mammona, maalliset ihmiset ovat keränneet huomiota ja ymmärtävät, että on joku henki meissä uskovissa, joka ilmoittaa asioita me etukäteen. Ja silloin sinun ja minun tehtäväsi on olla etunenässä kertomassa tänäkin päivänä elävä Jumala, joka puhuu, joka kertoo asioita myös meidän kansallemme. Se, mikä oli mielenkiintoista, niin se, että kun ensimmäinen vaalitilaisuus oli, niin Martti ja Mirja Oraires muistamatta sitä, laittoivat sinä päivänä juuri tulemaan profeetallisen Pyhän Hengen illan, jossa Pyhä Henki kesken sen illan antoi tällaiset profeetalliset sanat, että vielä vuosi on aikaa tietyllä henkivallalla, en sano edes nimeä, toimia tämän kansakunnan keskellä. Tämän vuoden aikana tämä henkivalta ottaa näkyviä paikkoja tässä maassa, mutta sen jälkeen tämän henkivallan aika päättyy kansamme keskellä. Se oli suoraa profeetallista julistusta siihen, kuinka näissä presidentin vaaleissa tulee käymään. Se oli aivan sama kuin Suomessa oli talvisota ja talvisodan aikana ensimmäisenä päivänä päivän tunnussana sanomalehdessä liittyi siihen, kuinka Jumala profeetallisesti ilmoitti sanassaan sen, kuinka Jumala antaa voiton pienelle Suomelle. Jos muistatte sen sanan paikan, sitä on tuolla viljelty mediassakin, se sanan paikka liittyi siihen, mitä Daavid sanoi. Herra, joka on pelastanut minut leijonan ja karhun kynsistä, pelastaa minut myös tämän filistealaisten käsistä. Se on tämän ensimmäisessä Samuelin kirjassa ja 17. luvussa. Jumala ilmoitti jo silloin profeetassa sanassa, kuinka tulee käymään. Se mikä oli mielenkiintoista, kun talvisodan aikana Kyösti Kallion rukous oli meidän kansakuntamme keskellä, meidän hallitsijamme huulilla, kansamme huulilla. Mutta tämä samainen rukous, kun tarjottiin Viron valtiolle ja Viron päättäville elimille, he torjuivat sen täysin. He katsoivat, että sillä ei ole mitään merkitystä heidän taisteluissaan. Mutta pieni Suomi oli tänäkin päivänä saanut itsenäinen. Pieni Suomi sai itsenäisyyden kaiken sen talvisodan kauheuden keskellä, kun ajatellaan, että mikä valtava määrä oli sotajoukkoja vastassa. Pieni Suomi, 400 000 sotilasta, vastassa 1 000 000 sotilasta. Pieni Suomi, 30 panssarivaunua, vastassa 3 000 panssarivaunua. Kuka antoi voiton Suomen kansalle? Se oli Jumala, joka taisteli meidän rinnallamme. Amen. Amen. Se, mikä on ollut todella koskettava, kun oma ukkini oli talvisodassa, ja ukki sanoi tällaiset sanat, että ei siihen aikaan siellä talvisodan melskeessä tarvinnut kutsua ihmisiä evankeliumin äärelle. Ei silloin tarvinnut pitää erilaisia kampanjoja, tule kuulemaan Jumalan ääntä. Hän sanoi, että ilta toisensa jälkeen korsut oli täynnä sotilaita, jotka huusivat Jumalan puoleen. Onko vielä toivoa? Onko vielä mahdollisuutta pienellä Suomella? Voimmeko me selvitä tästä?
Me tulemme näkemään, että samanlaiset ajat tulee tämän kansakunnan keskelle. Tulee nimittäin vaikeat ajat. Me tulemme näkemään, että tämän kansan keskellä tulee samanlainen aika, että ei tarvitse pyytää ihmisiä evankeliumin kuulolle. Kirkot tulevat täyttymään Jumalan sanasta. Kirkot tulevat täyttymään niistä kuulijoista, jotka huutavat, voiko Jumala vielä tänäkin päivänä vastata. Minä mietin, annanko tämän sanan tulla julki, mutta koen sen, että on aika julistaa. Aivan kuin Venäjän puolella tänä päivänä me saamme kuulla siitä, että siellä on 200 000 päinen miehistö täydessä iskuvalmiudessa tekemässä jotakin, puolustamassako itärajaa. Me olemme siellä itärajan pinnassa ja me tiedämme, että siellä ei tänä päivänä ole mitään erikoista puolustettavaa. Jos me ajattelemme talonpoikaisjärjellä sitä, minkä takia tällainen valtava massiivinen armeija on tyhjän panttina siellä. Minkä takia? Me tulemme näkemään sen, että aivan niin kuin kansakuntien keskellä on valtava myllerys menossa. Ja tällaiset sanat sanon, olkoon se sitten sana minulta tai sana Herralta, että tulette eräänä päivänä sen näkemään. Mutta se on aivan iskulausuna tullut sydämelle niin tämän viikon aikana, että sinä päivänä kun öljyn tulo loppuu, sinä päivänä Venäjä hyökkää Suomen läpi Norjan öljyvaroihin. Te tulette näkemään sen Jumalan tahto, Jumalan kansakuntien kohtalot tullaan päättämään pian. Nimittäin jos ajatellaan Israelin tilannetta, ajatellaan Iranin tilannetta, jos te olette seuranneet maailman politiikkaa, niin se on aina ajan kysymys, milloin on se hetki, että Iranin ydinase on valmiina. Se tarkoittaa silloin sitä, että Israelin kansakunta on vaarassa. Se tarkoittaa silloin sitä, että on valmiina tietyt asiat, jotka Raamatussa on jo ilmoitettu, valmiina siihen, että maailman sodan alku voi olla hyvinkin lähellä, mutta meidän uskovien ei pidä pelätä sitä, vaan meidän tulee julistaa evankeliumia niin kuin kirjoitettu on. Meidän tulee tehdä täyttä totta uskon vaelluksestamme. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että sinä päivänä, kun tulee tämä Iranin ydinase valmiiksi ja tulee hyökkäys, niin kun tulee se tilanne, että öljyn tulo loppuu, se vaikuttaa Eurooppaan, se vaikuttaa EU-maihin, se vaikuttaa myös pieneen Suomemme. Me tullaan näkemään, tulee valtavia ravistuksia kansakuntien keskelle, mutta myös meidän pieni Suomi on siinä mukana. Mutta me tullaan näkemään, että öljy ja viini tulee säilymään. Sinulla on valtava vastuu seisoa muurin aukossa siinä tehtävässä, jonka Jumala on sulle antanut. Ole uskollinen siinä. Mutta on ilo myös sanoa, että jos seurasitte näitä vaalitilaisuuksia ja kun vaalivoitto tuli, kun me saimme tietää, kenestä tulee Suomen seuraava tasavallan presidentti. Se, mikä oli ihana huomata, että me olemme saaneet meidän maallemme todella hengellisen isän, vai oletko asiasta eri mieltä? Se hengellinen isä tarkoittaa sitä, että ensimmäisenä iltana meidän tuore presidenttimme ei kantanut huolta siitä, että miten meidän maamme talous voi, miten meidän maamme rahavarat voi, mikä on meidän maamme taloudellinen tilanne maailmalla, vaan hänellä oli aito huoli siitä, miten meidän kansakuntamme lapset ja nuoret voivat. Hänellä on se isän sydän. Aivan niin kuin Malakian kirjassa puhutaan sitä, että kun Elian henki tulee, hän kääntää isien sydämet lasten puoleen ja lasten sydämet isien puoleen. Se, joka on mielenkiintoista, kun maaliskuun ensimmäisenä päivänä valta vaihtui kansamme keskellä, se näkyy myös tuolla ilmatilassa. Jos sulla on henkien erottamisen arvolahja, niin sinä erotat, että tietyn henkivallan aika on päättynyt maassamme. Ja sinä näet sen, kuinka täällä on Jumalan henki, Jumalan virta virtaa. Me tulemme näkemään sen myös laajamittaisesti, kuinka kansakuntamme keskellä miesten sydämet tulee murtumaan. Jumalan pyhänkin on näyttänyt sitä, että aina tuolla maallisella televisiokanavilla, jos olet sattunut katsomaan, pyhänkin on näyttänyt aivan kädestä pitäen, että oletteko huomanneet sen, että jumalattomien miesten sydämet on lähtenyt murtumaan. Jumala on näkyvästi tuonut esille sen, kuinka meidän miehemme tänä päivänä itkevät nuorten ja lasten tuskan ja hädän puolesta. Ja se on näytetty ympäri Suomea erilaisissa tilaisuuksissa ja tilanteissa. Jumalan henki vaikuttaa meidän kansamme miesten sydämissä. Ja me tulemme näkemään valtaisen herätyksen miesten keskuudessa, poikien keskuudessa, kuinka isät ja pojat tulevat Jumalan valtaistumen eteen huutamaan, tekemään parannusta, koska tämä kansakunta huutaa todellisia isiä. Aivan niin kuin Raamatussa puhutaan siitä, että on Abraham ja Ismael, jotka samana päivänä se leikattiin, ympäri leikattiin. Tulee samanlainen ympärileikkaus meidän kansamme keskellä. Me tullaan näkemään, että Jumalan sana tulee toteutumaan, mutta sitä kautta tulee myös siunaus kansamme keskelle.
Aivan niin kuin Raamatussa puhutaan tällaiset sanat, kun äiti neuvoo poikansa. Minusta on ilo sanoa nämä sanat täällä tänä päivänä, siellä sananlaskujen viimeisessä luvussa, jossa puhutaan kelpovainon ylistyksestä, kun äiti antaa yhden äärimmäisen tärkeän ohjeen pojalle, ja se ohje on tällainen, älä anna valtaasi naiselle. Se on Jumalan sanan totuutta, joka tarkoittaa myös sitä, että kun on oikeassa suhteessa Jumalan sanan mukaisesti perhekuntien keskellä, kansakuntien keskellä, mitä tarkoittaa miehen ja naisen suhde, vasta silloin voi tulla siunaus sinun perheeseesi. Vasta silloin voi tulla siunaus siihen työpaikkoihin, niihin kansoihin, jossa on Jumalan järjestys tässä asiassa. Nimittäin minä en tarkoita sillä sitä, että naista tulisi halventaa tai naista tulisi polkea alaspäin, mutta te ymmärrätte, jos Jumalan sanaa olette lukeneet, niin kun meillä on oikea suhde, oikea kunnioitus aviopuolisoihimme työpaikoissa, mutta myös meidän kansamme päättäjäisissä, vain silloin Jumala voi antaa todellisen siunauksen. Emmekö me todella halua tätä? Emmekö me todella janoa tätä? Se, mikä me ollaan myös nähty, että kun Iisabelin henkivallan aika on päättynyt kansamme keskellä, niin ne henkilöt, jotka ovat tämän vallan alaisuudessa olleet, kuinka miekka on kääntynyt heitä itseään vastaan. Se, mikä oli mielenkiintoista nähdä, että kun oli presidenttien vaalit ja kun oli tämä toinen aalikierros, niin ne henkilöt, ne naiset, jotka oli tämän hengen vallan alla, niin kuinka se on ristiriitaista, kun ajatellaan, että kuinka kukaan nainen, joka tuntee Jumalan sanan, joka tuntee, mitä on seistä Jumalan sanan pohjalla maamme naisena, niin voi ikinä antaa äänensä maan äidille ja äänestää miestä siihen paikalle. Kuinka kukaan nainen voi äänestää miestä maan äidiksi, jos on terve itsetunto Jeesuksessa Kristuksessa, vai oletko eri mieltä tästä asiasta? Se on myös mielenkiintoista ollut nähdä, että kun tasavaltamme päänainen antoi hyvin selkeän lausunnon siitä, että minä annan ääni sellaiselle ehdokkaalle, joka hyvin näkyvällä tavalla ja kauniilla tavalla, hän sanoi tietyn sanan, että minä sanon julkisynnin, tuo kansakuntamme keskellä esille. Kuinka Jumalan profeetallinen henki jälleen näytti, toi tilanteita ja asioita esille, jossa Jumala näytti, että tämä ei ole hänen sanansa mielensä mukaista viestiä. Kuinka moni luki Raamatusta paikan, joka liittyy tähän tilanteeseen. Nimittäin Sakarian kirjassa löytyy tällainen Raamatun paikka, joka kertoo siitä. Sakarian kirjan 11. luku ja 17. jae. Voi hullua paimenta, joka lampaat hylkää, käyköön miekka hänen käsivarteensa ja oikeaan silmäänsä. Kyllä Jumala puhuu ja osoittaa, onko sana, jota julistetaan hänen mielensä mukaista, myös meidän kansakuntamme päättäjissä. Täytyy sanoa, että se on valtavaa Jumalan armoa, että me saamme tänä päivänä olla vielä tällaisessa Suomessa, joka on itsenäinen Suomi. Tällainen Suomi, jossa Jumalan siunaus kaiken keskellä lepää vielä meidän kansamme yllä. Tänä päivänä paljon teemme työtä jumalattomien ihmisten parissa ja Jumala on vienyt meidät erityisesti tavalla kohtaamaan ja puhumaan heille. Mutta se, mikä on ollut mielenkiintoista, niin jumalattomat ihmiset kysyvät kerta toisensa jälkeen varmaan sinultakin tätä kysymystä. Että jos on Jumala olemassa, niin kuinka rakastava Jumala voi ikinä sallia sitä, että kansakuntien keskellä on niin paljon kärsimystä, niin paljon nälkää, niin paljon luonnon mullistuksia, jos Jumala rakastaa, miksi hän antaa ihmisen kärsiä? Hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi rakkaudessa ja totuudessa on sun tällaiset sanat, että sen takia, kun näiden kansakuntien päättäjissä on ihmisiä, jotka ovat synnin turmelevia, jotka ei tunne Jumalan sanaa, ovat pois poikineet Jumalan sanan totuudesta. Se on suoraa Jumalan sanaa ja moni ihminen menee sen miettimään ja hiljaiseksi. Mutta silloin meidän tulee julistaa myös sitä, että Jumalalla on kaikki mahdollista, jos kansakunnat kääntyvät elävän Jumalan puoleen. Itse asiassa jumalaton maailma seuraa meitä tarkemmin kuin mitä me muistamme tai mitä me aina ymmärrämme. Meidän jumalaton ystävä ja jumalattomat ystävät ja ihmiset meidän ympärillämme, ei ne lue Raamattua, mutta ne lukevat sinua. Sinä olet heidän Raamattunsa. Minkälaista viestiä sinä annat jumalattoman maailmaan siitä, minkälainen on Jumala, minkälainen on Jeesus Kristus?
onko se viesti minun ja sinun kauttasi se, että se Raamattu on mielenkiintoinen. Sitä kannattaa lukea, sitä kannattaa tutkia. Sieltä voi löytyä se pelastus, sieltä voi löytyä se parantuminen. Mutta ennen kaikkea, mitä tämä kansakunta huutaa, tämä kansakunta huutaa rakkautta. Tämä kansakunta huutaa armollisuutta. Tämä kansakunta huutaa sitä, että voisiko Jumala vielä auttaa. Onko meillä ne auttavat kädet, ne auttavat jalat, jotka on valmiita palvelemaan? Se, joka teistä on suurin, olkoon toisten palvelija. Ja se palveleminen vaatii vaivan näköä. Se maksaa hintaa. Mielenkiintoisen jutun luin Jumalan miehestä, joka Jumala käytti voimallisesti ja väkevästi. Ja Jumalan miehen kautta oli isoja kokouksia järjestetty. Ja Jumala teki hänen kauttaan paljon paranemisihmeitä. Sen maan jumalaton virkamies kutsui tämän Jumalan miehen, mutta myös sen maan piispan hänen vastaanotolleen. Hän kysyi 3 tärkeää kysymystä, jotka on aiheellista kysyä myös meiltä tänä päivänä, mutta myös meidän kansamme keskeltä. Nimittäin tämä jumalaton virkamies kysyi ensimmäisenä tätä Jumalan mieheltä ja tältä piispalta, että olenko oikein ymmärtänyt, että te kumpikin mies olette kristittyjä. Kumpikin mies hyökkäsi ja sanoi, että me olemme kyllä kristittyjä. Toinen kysymys, jonka tämä jumalaton virkamies kysyi, oli tällaiset sanat, että te olette siis kristittyjä, mutta luetteko te samaa Raamattua? Kumpikin mies jälleen hyökkäsi ja sanoi, että kyllä meillä on sama Raamattu käytössä. Mutta kun tämä 3. kysymys tuli, hän kysyi, että olenko siis ymmärtänyt oikein, että te kumpikin olette kristittyjä, te luette samaa Raamattua. Mistä johtuu sitten se, että tämän miehen kokouksessa kokoussalit ovat täynnä väkeä ja Jumalan pyhänkin parantaa, pelastaa ja vapauttaa sillä ihmisiä. Mutta hyvä piispa, mistä johtuu se, että teidän kirkkonne penkit ammuttavat tyhjyyttä ja siellä ei tapahdu yhtään mitään? Aika suora kysymys jumalattomalta ihmiseltä. Mutta tänä päivänä, tiedättekö, näitä samoja asioita me saamme kuulla, kun ihmiset ihmettelevät, minkä takia kirkot ovat tyhjillään, miksi siellä ei tapahdu yhtään mitään. Sinä päivänä, kun Jumalan pyhä henki ja Jumalan sana saa tulla yhdeksi lihaksi sanan julistajassa Jumalan palvelijoissa, sinä päivänä penkit lähtee täyttymään, Jumalan virta lähtee virtaamaan, sillä kirjain kuolettaa, mutta henki tekee elämäksi. Se on Jumalan pyhä henki, kun se saa laskeutua ihmisten sydämiin, kun se laskeutua kirkkosaleihin, kun se saa laskeutua sinne, minne pyhä henki on tarkoitettu laskeutumaan meidän sydämiimme. Kun ne kaavat ja ne kulissit lähtee murtumaan, silloin Jumalan virta lähtee virtaamaan ja herätys saapuu kansakuntamme keskelle. Mutta me näemme sen, että se on virtaamassa jo niiden Jumalan palveluiden sydämissä, niiden käsien ja jalkojen kautta, jotka ovat valmiita maksamaan sen hinnan. Ja se hinnan maksaminen on se kaikkein vaikea asia meidän elämässä. Se on ollut mielenkiintoista, kun me olemme kiertäneet tuolla eri puolilla Suomea. Ja täytyy sanoa, että itkettää Suomen Sionin tila tänä päivänä. Jumalan pyhänkin on meille hyvin selvästi näyttänyt paikkoja ja paikkakuntia, missä teidän tulee julistaa sanaa. Ja me menemme sen paikkakunnalle ja varaamme tiloja sieltä, mutta monesti myös otamme yhteyttä eri seurakuntiin ja kysymme, että onko mahdollista tulla julistamaan Jumalan sanaa. Eräällä paikkakunnalla teki sellainen tilanne, että siellä tämän seurakunnan virkaa tekevä henkilö, niin se on tällaiset sanat, että meillä ei ole tapana eikä perinteenä vuokrata meidän tilojamme ulkopuolisille. Kysyin hyvin kauniilla tavalla, että eikö vaikka me olemme samaa Kristuksen ruumista, vaikka nyt emme ole samaa seurakunnan jäseniä, niin eikö Kristuksen ruumiissa kuitenkin ole se yhteys, että me voimme käyttää tiloja, me maksamme siitä vielä. Mutta hän sanoi hyvin lyhyesti ja ytimekkäästi, että valitettavasti me emme vuokraa teille tiloja. Hän antoi tilojen olla mieluummin tyhjänä kuin se, että hän olisi ottanut sinne ihmisiä Jumalan sanan kuulolle. Ehkä joku olisi ollut pelastokin sillä sinä ilmänä. Mutta se, mitä seurasimme, otimme yhteyden sitten jumalattoman maailmaan. Ja se, miten jumalattomat ihmiset tänä päivänä ottavat meidät vastaan, niin täytyy sanoa, että se on paljon enemmän rakkautta kuin monessa seurakunnassa tänä päivänä. Se on surullista, mutta tiedättekö, se on totta. Nämä jumalattomat ihmiset ovat ensimmäisenä tarjoamassa tiloja, erilaisia vaihtoehtoja. Totta kai me maksamme niistä. Eräkin paikkakunnalla tuli tällaiset sanat, että voi kuinka kaunis on teidän rakkauden kosketusyhdistyksenne. Mitä se pitää sisällään? Nämä henkilöt tarjosivat meille tiloja, suurempia sellaisia, kun selvisi, että siellä samana iltana samassa
isossa rakennuksessa on maallinen rock-konsertti. He sanovat, että me annamme teille suurimmat tilat, että se konsertti ei häiritse teitä, että saatte rauhassa palvella ja tehdä sitä työtä. Ja me olemme vielä kaupan päälliseksi, niin me ohjaamme ihmiset siihen tilaan, että te voitte rauhassa valmistautua. Tiedättekö, näin jumalaton maailma palvelee meitä tänään. Se, mikä oli mielenkiintoista, kun me veimme kokousta siellä, niin samaan aikaisesti siellä oli yksi Suomen tunnetuimpia rock-yhtiöitä pitämässä konserttia. Mitä me teimme? Emme me taistelleet, emme tapelleet, emme kironneet heitä, vaan me löimme poikien kanssa kättä ja sanoimme, että tänä iltana katsotaan, kummasta salista lähtee muuten kovempi meteli. Ja tiedätkö, mitä tapahtui? Me vaan rukoilimme ja siunasimme heille, herra, siunaa tuo rock-konsertti niin, että jokainen sieltä eräänä päivänä saa tuntea Jeesuksen Kristuksen elävänä vapahtajana. Ei meitä ole kutsuttu kiroamaan, vaan meidät on kutsuttu siunaamaan. Meidän paikkakunnalla me olemme huomanneet sen, että kun siellä on näitä ravintoloita ja on kapakoita, niin me siunaamme näitä ravintoloiden omistajat. Me kutsumme heitä pelastukseen Jeesuksessa Kristuksessa. Ja on ilo tänäkin päivänä sanoa, että erään kapakan omistaja, entinen omistaja, kapakka meni kiinni, mutta sielu säästyi. Hän on tänä päivänä meidän seurakuntamme jäsen. Siunatkaa, kun te liikutte tässä kaupungissa. Siunatkaa niitä ravintoloita. Siunatkaa niitä yökerhoja. Siunatkaa niitä ihmisiä, pitää niitä, että Jumalan poika tulisi heidän sydämensä asumaan. Se on avain, koska ei Jeesuskaan tullut maan päälle kiroamaan, ei tuomitsemaan, vaan hän tuli siunaamaan ihmisiä. Se, mikä on surullista myös nähdä, että tänä päivänä seurakuntien keskellä on se tilanne, että ihmiset, jotka ovat kyllä elävässä uskossa, mutta siellä on riippuvaisuuksia. Niin kuin oli eräs nuori tyttö, 19-vuotias, joka sanoi minulle tällaiset sanat, että minä rakastan Jeesusta koko sydämestäni. Minä haluan palvella häntä koko sydämestäni, mutta minulla on yksi asia, joka sitoo minua yhä, ja se on kuningas alkoholi. Hän kertoo silmät kyynissä sitä tarinaa, että kun tämä selvisi heidän seurakuntansa keskellä ja hän kyllä yritti kerta toisensa jälkeen päästä tästä asiasta vapaaksi, niin eräänä päivänä sanottiin, että sinä et ole enää tervetullut tänne. Sinä et voi enää palvella tai tehdä työtä täällä tai olla edes meidän tässä tiimissämme mukana. Me pistämme sinut ulos kylmäkiskoisesti sanottuna. Onko tämä seurakunnan tehtävä tänä päivänä? Onko seurakunnan tehtävä pistää ihmiset ulos, jos ihmisillä on vaikeuksia ja vastoinkäymisiä, jos ihmiset eivät ole päässeet vapaaksi asiasta? Julistin tälle tytölle sitä, mistä nyt uskollinen maailma ei tykkää, mutta se on täysin Jumalan sanan mukaista. Minä sanon tälle tytölle tällaiset sanat, että niin kauan kuin sun sydämessäsi on halu ja kaipaus Jumalan puoleen, etsiä hänen sydäntään, niin joka kerta kun sinä lankeat, sinä menet Jeesuksen verilähteen äärelle, sinä tunnustat siellä syntisi ja sinä nouset sieltä ylös, vanhuskaskin lankeaa, mutta hän nousee jälleen. Minä sanon tälle tyttärelle, että niin kauan kun sinä pysyt puhtaana sieltä asiasta, niin se luetaan sinulle vanhuskauden tieksi, mutta jos sinä lankeat, niin se luetaan sinulle synniksi Jumalassa, mutta verilähde on se, joka pelastaa. Sillä jos me menemme verilähteen äärelle, me tunnustamme syntimme. Hän on uskollinen ja vanhuskas. Ei vain kerran, ei vain kaksi kertaa, ei vain kolme kertaa, vaan niin kauan ennen kuin tämä tytär on täydellisesti vapaa, sillä orja ei pysy iäti, mutta poika pysyy. Tämä tytär itki, hän itki sitä, kuinka Jumalan voitelu ja voima koskitti häntä siinä hetkessä. Ja sanottu, että Raamatussa puhutaan monista Jumalan miehistä ja naisista. Siellä oli tämmöinen tilanne nimeltä Joosua, joka rypisi itse säälissä, kun hän oli kärsinyt kovan tappion. Hän oli kärsinyt tappion ja hän oli siellä maassa makaamassa. Mitä Jumalan enkeli sanoi tälle miehelle? Jumalan enkeli sanoi tälle miehelle tällaiset sanat, että nouse, miksi makaat kasvoillasi? Eikö meidän tulisi tätä sanomaa julistaa ihmisille, jotka ovat sidoksissa, jotka ovat riippuvaisuuksia niin kauan ennen kuin he ovat täydellisesti vapaita? Minä julistin tälle tyttärelle, että itse asiassa sinun suurin ongelmasi ei ole se, että sinä lankeat sen kiusaukseen kertaa toisensa jälkeen, vaan se suuri ongelma on se, että sinun sydämessäsi ei ole vielä sitä uskoa Jeesukseen Kristukseen, sitä uskoa, että Jumala voi vapauttaa sinut tästä kahleesta. Itse asiassa sinun sydämessäsi vaikuttaa valtava pelko. Tämä tytär sanoo, että se on muuten ihan totta.
kun minä olen langinut, niin minä pelkään jo seuraavaa kertaa, milloin minä jälleen retkahdan tähän samaan asiaan. Minä sanon, että se pelko on avain, jolla vihollinen hallitsee sinua. Jumalan pyhänkin saa rakkaudella murtaa sen pelon sun sydämestäsi eräänä päivänä, tulee päälle piste tälle asialle ja sinä päästä vapauteen. Mutta pahinta, mitä sinä voit tehdä, on se, että sinä menet seurakunnan ulkopuolelle, sinä jäät sinne susien syötäväksi, että sinä erkaannut Kristuksen ruumiista, mutta tänä päivänä seurakuntien keskellä toimitaan näin. Minkä takia oli vaikeaa sitä evankeliumia julistaa sille siskolle ja veljelle siinä vieressä, jotka käyvät syvimpiä elämän kamppailuja, mitä koskaan ennen? Minkä takia me tuomitsemme sen siskon ja veljen niin herkästi, kun meidän tehtävä olisi nostaa heidät jälleen sille tielle, koska me tiedämme jokainen sen, että kun Kristus on meissä, niin eräänä päivänä tulee voitto tässä asiassa, mutta se on prosessi. Se on prosessi. Toinen asia, jota tänä ikään koin julistaa, on sanoma, jota jumaton maailma kysyy meiltä kerta toisensa jälkeen, mutta mitä uskonnollinen maailma ei voi sietää. Nimittäin ihmettelen työni puolesta sitä, kun toimin erityisopettajana vaikeiden nuorten ja haasteellisten ihmisten kanssa, niin minkä takia tänä päivänä seurakuntien keskellä on se tilanne, että tänä päivänä ihmiset, jotka ovat tehneet murhia, ihmiset, jotka ovat aineiden käyttäjiä, ne ovat suuria sankareita seurakuntien näissä keskuksissa. Mutta mistä johtuu, että ihmiset, jotka ovat käyneet läpi elämässä avioeron, syvän konkurssi ihmissuhteessa, tällaiset ihmiset ovat kuin syöpäläisiä seurakunnissa. Minä hämmästelen tätä suuresti. Minkä takia on se tilanne, että tänä päivänä seurakuntien johtotehtäviin aivan tuolta pystymetästä otetaan miehiä ja naisia, jotka on tehnyt mitä raaimpia tekoja, mitä syvimmillä ovat aineissa. Mutta minkä takia seurakunnan tehtäviin ei tänä päivänä kelpaa ihmisiä, jotka ovat käyneet läpi avioeroon. Minä ihmettelen erityisopettajana tätä, koska me on nähnyt näiden ihmisten sielun maisema, jotka on murhaajia, jotka on syvissä aineissa. Minkä takia tällaiset ihmiset ei ensin laita sen Jumalan rakkauden liotushoitoon ja vasta sen jälkeen heitä laita seurakuntien johtotehtäviin? Minkä takia tällaiset ihmiset nostetaan kadulta suoraan sellaisiin paikkoihin, joilla heillä ei ole vielä inhimillisesti mahdollisuutta toimia? Silloin tulee pahaa jälkeä seurakuntien keskellä, pahaa jälkeä vanhimmoistossa, pahaa jälkeä, se on niin kova ja kylmä maailmassa on tällaisissa seurakunnissa, että siellä ihmisistä tulee vaan raatoja. Minä hämmästelen sitä, että henkilöt, jotka on käyneet avioeron elämässään läpi, jos täällä on sellaisia henkilöitä, niin minä uskallan sanoa ja puhua teidän sydämiinne, et sinä ole avioeroa ottanut hetken mielijohteesta. Se on vaatinut pitkää itse tutkiskelua. Se on vaatinut peilin eteen menemistä monta kertaa. Se on vaatinut sitä, että se on tullut Jumalan kasvojen edessä. Se on vaatinut itse tutkiskelua, mutta se on saanut aikaan se, sun astia, se on murtunut, se on särkynyt. Mutta sieltä tulee se valtava Kristuksen rakkaus, se armo ja totuus ja se sääli. Se sellainen Jumalan voitelu ja voima ja virta, jota tarvitaan tämän päivän seurakuntien paimenten sydämissä, niiden vanhemmistojen sydämissä, niiden ihmisten sydämissä, jotka tekee nuorta lasten ja nuorten parissa, koska siellä on se rakkaus, siellä on se armo, siellä on se valtava Jumalan sääli niitä kadotettuja sieluja kohtaan. Minä tiedän, että jumalaton maailma tai uskonnollinen maailma ei tykkää tästä sanomasta, mutta voitko sanoa, että mistä kohtaa Raamatusta löytyy se kohta, että se murhamies on paljon arvokkaampi Kristuksen silmissä kuin se ihminen, joka on käynyt avioeroon? Onko se suurempi synti olla eronnut tai käynyt konkurssin läpi ihmissuhteessa kuin se, että se on ollut murhaamassa? Minä hämmästelen tätä tilannetta Suomen siljoissa, totisesti ammattimielessä, kun seuraan tuota maallisesta kentästä jo pitkän aikaa tätä tilannetta. Älä ymmärrä nyt väärin. Minä en tarkoita sitä, että henkilöt, jotka ovat murhanneet ihmisiä tai ovat olleet aineissa, etteikö minä sallisi ja siunaisi heitä. Kyse ei ole siitä, mutta minä kysyn vaan sitä, mikä tekee näistä ihmisistä jotenkin arvokkaampia jo Suomen Sionissa. Kuulemma tänä päivänä Helsingin Sanomissa on ollut tällainen ihmetys, että mistä johtuu, että tällaisia ihmisiä korotetaan ja kohotetaan. Siellä on tietyllä tavalla myös sellaista soopaa, mikä ei pidä paikkansa, mutta toisaalta minä ymmärrän, että tällainen kuva tulee jumattomalle maailmalle, kun he seuraavat Suomen Sionin tilannetta. Oletko samaa mieltä? Mutta se, mikä on toinen asia, mikä liittyy siihen, että tänä päivänä me myös huomaamme sen, että meidän kristityksen on äärimmäisen vaikea tänä päivänä mennä Jeesuksen ristille. Se hinnan maksaminen on se, mikä vaatii suurta vaivan näköä.
eräänä päivänä me tullaan näkemään, että ihmiset, jotka on käyneet läpi ne elämän konkurssit, jotka on käyneet syviä vesiä, olet kiinni näissä aineissa, niin kuin tämä nuori tyttö kuningas alkoholissa, me tulee näkemään, että nälläiset ihmiset, kun pääsee vapauteen, ne on ihmisiä, jotka tulevat olemaan tämän kansakunnan keskellä väkeviä todistajia, väkeviä voittajia, väkeviä sotilaita ja sankareita Jeesuksen nimessä ja veressä. Se tarkoittaa sitä, että on käynyt niin syvät vedet elämässään läpi, että Jumala uskoo heille totisesti paljon, jos olet valmiita käymään sen ristin tien läpi. Se, mikä on ollut ihanaa myös nähdä, että kaiken keskellä, kun tätä tapahtuu, tällaista viestiä kuulemme, niin Jumala toimii. Savonlinnassa eräs vanha mies sanoi tällaiset sanat, että kun sinä kerrot siitä, mitä Herra teki sinulle rukouspalvelussa ja sen jälkeen, niin sinä voit sanoa vaikka minun koko nimeeni, ettei ole sitä tilannetta, että epäillään, olisiko se totta. En sano tämän miehen nimeä, mutta sanon, että Savonlinnassa tapahtuu. Oli vanha mies, joka tuli eteeni rukouspalvelussa, ja tämä mies sanoi, että minun jalossani on niin paha verenkiertohäiriö, että kahdet lääkkeet on mulla siihen ollut jo vuosikausia, ja en pysty pakkasessa olemaan kauan aikaa, tai kellosta katson, koska en tiedä sitä, että paleltuuko minun jalkani missä vaiheessa, ja mikä on tilanne sillä kenkien sisällä. Tämä mies tulee rukouspalveluun ja sanoo, että voisitko rukoilla, että verenkiertoni jaloissa palautuisi ennalleen, että jalkapohjissa olisi tunto. Rukoili hyvin lyhyesti. Hän sanoi, että siinä tilanteessa en tuntenut juuri kovinkaan paljon mitään, mutta yöllä alkoi taivaallinen hoito. Hän sanoi, että hän tunsi, kuinka hänen jaloissaan Jumalan pyhäkin lähti verisuonia aukaisemaan niin, että lähti veri kiertämään. Ja aamulla, kun minä heräsin, minulla oli lämpimät jalat. Tämä mies sanoi, että useampi viikko on tästä tilanteesta jo kulunut ja en syö enää lääkkeitä. Ja minusta on ilo soittaa sinulle tänä päivänä kertoa, että on kova talvipakkana ja tiedätkö, mitä minä testaan. Minä testaan paljaan jalon täällä lumihangessa, että en tiedä jalkapohjissa. Se on valtava Jumalan sanomaa ja voitua. Tänä päivänä Jumala parantaa sinut, jolla on jalkojen kanssa ongelmia. Ja nämä koko ajan vaan paljaat jalat kasvoini edessä. En tiedä, kenellä on tämä ongelma. Tämä julistaa, että Jumalan henki koskettaa, kun se on parantavalla kädellä. Jälleen ravistelen sinun uskonnollista maailmaasi eräällä todistuksella, joka myös kertoo sitä kieltä, että niin paljon on Suomen Sionissa asioita, joista pitäisi lähteä puhumaan oikeilla nimillä. Amen. Tällainen todistus. Ensimmäisenä tällaiset sanat, että olen siis pyhällä hengellä täyttynyt kristitty, mutta silti minussa oli jotain pahasti vialla. Kyseessä on ollut koko elämäni kestänyt pelkääminen. Siinä rukouspalvelussa katkoit ne kiroukset. Minä koko sydämesti yhtyen menneisyydestä esivanhemmista tulleita riippuvuuksia ja kirouksia. Tunnustin siinä kaikki ne pelot, jotka siinä hetkessä muistin. Pyysin anteeksi ja hylkäsin ne. Parina seuraavana päivänä mieleeni nousi vielä pari vahvaa pelon aihetta ja toimin niiden kohdalla samoin. Nyt näiden kahden viikon aikana on käynyt niin, että kun asiat ovat nousseet esille, olen hyvin nopeasti vapautunut niistä. Voin sanoa sen, että tänä päivänä koen konkreettisesti, että se pelko ja ahdistus ja se painolasti, joka minun sydämessäni oli, se painolasti on lähtenyt pois. Olen ajatellut, että minussa on pelon henki jo kauan aikaa ja kysellyt siihen apua, mutta yleensä vastaus on ollut se, että uskovassa ihmisessä ei voi sellaista olla. Mutta tänä päivänä minä sanon, minä olen pelosta täysin vapaa. Tällaisia viestejä me vaan saamme kaiken keskellä koko ajan, vaikka kerta toisen jälkeen sanotaan uskonnollisessa yhteisössä ja yhteisössä sitä, että ei uskovassa ihmisessä voi olla henkiä, ei pelon henkiä, ei minkäänlaisia riippuvuuksia eikä kirouksia, mutta jostain syystä niitä vaan on. En tiedä, mikä siellä on sitten se todellinen syy, mutta on ihana nähdä, kuinka Jumalan poika vapauttaa näitä ihmisiä elämään. Vielä tähän loppuun sellainen todistus, niin kuin eräs sisar sanoi, että kerro tämä siellä paikassa, missä koet, koska tämä kertoo siitä, kun Jumalalle lupaa jotakin. Kun Jumalan lupaa, edessä lupaa jotain, miten tärkeää se on täyttää. Tämä sisar kertoo, että olin siinä tilanteessa, että olin velkaa eräälle henkilölle tietyn summan ja pyhäkin muistutti ennen kokousta, että sinun tulisi se summa maksaa. Ajattelin, että no ei se niin tärkeä ole, oli jo useamman ajan ollut sitä velkaa maksamassa, mutta aina oli ollut joku syy, että tarvitsin ne rahat johonkin parempaan.
tulin rukouspalveluun ja siinä tilanteessa sitten menin siihen rukouksen jonoon ja siinä hetkessä en kokenut kerta kaikkia yhtään mitään. Pyhänki ei koskettanut minua millään tavalla ja läksin pettyneenä pois. Pyhänki muistuttaa heti sen jälkeen, että kuule, muistapas maksaa sille miehelle se velka, että se velka on nyt hoidettu, se mikä sä oot luvannut ihmiselle, sen sinä olet luvannut minulle. Niin tämä tytär hoiti asian ja hän pystyi hoitamaan sen aika lyhyellä viiveellä ja sitten aivan viimeisten ihmisten kohdalla niin hän tuli siinä meidän luoksemme ja hän pyysi jälleen rukousta. Sä rukoustilanteessa Jumalan pyhäenkin koski tätä sisältä niin, että hän sanoi, että sain selvät tiedon ja viisainen sanat siihen elämäntilanteeseen ja asiaan, joka kanssa olin kamppailu. Jumalan pyhäenkin täytti minun astiani ylitse vuotavasti. Hän sanoi, että kerro ihmisille siitä, miten tärkeää on maksaa ne velat, jotka on jäänyt maksamatta, miten tärkeää on hoitaa raha-asiat kuntoon. Joskus käy myös niin, aivan niin kuin pienelle pojalle, joka oli ukkinsa kanssa kirkossa, ja tämä pieni poika tulee sitten sieltä kirkosta kotioon, ja mummi on vastaanottamassa. Tämä mummi kysyy, että miten sinä Mikko olet nyt noin hirmuisen mietteliäs, ja pieni poika sanoo, että minä en oikein ymmärrä. Kun siellä seurakunnan keskellä, niin siellä kirkossa kerättiin kolehtia niin ampumaan hyväksi, ja minä olen ymmärtänyt, että siellä ampomaalla on aika lämmin ja kuuma, mutta käytetäänkö siellä mummi kuitenkin housuja? Tämä pieni poika kysyy ja mummi kysyy, että miten sinä tällaista asiaa kysyt? Ja pieni poika sanoo, no sen takia, kun minä näet ukki laitto polehtii housun napi. Meilläkin on tietenkin aika kauniita housunampeja säilössä. On keltaisia ja vihreitä ja minä olen kiittänyt Herraa siitä, että kiitos Herra, että ainakin nappeja riittää meidän housussa. Ei tule loppumaan muutamaan kuukauteen. Mutta me tänä iltana, kun me keräämme uhria sillä mielellä, että Jumala joskus pyytää meitä antamaan kaikkein syvintä, kaikkein rakkaitamme ja kalleitamme. Heti rupeaa itkemään, Jumalainkin murtaa. Oli se tilanne, että Annu Raamussa puhutaan Daavidista. Daavid oli mies, jonka Jumala pyysi avaamaan arkkaa myös. Ja Daavid avasi sen arkkaa myös niin, että Salomon hänen poikansa voisi enää rakentaa Jumalan temppelin. Mutta meillä oli se tilanne, että me olemme joutuneet antamaan pois hyvin kalleimman arkkaa työstämme. Ja se on Seppo-veli. Seppo-veli, joka oli viimeksi, kun olimme täällä, niin Seppo-veli oli kirjapöytää tuolla hoitamassa. Ja se todella tuntuu ahdekammion avaamiselta, antaa pois sellainen ihminen elämästä, joka on merkityksellinen, joka on ahdottanut siihen työn lähtenyt käyntiin. Siellä tilanteessa Pyhänkin vaan puhui mennä sydämiin ja se profetaa sen unen kautta, jossa Pyhänkin näytti, että menimme sekoiluna käymään. Ja hän hyvin iloisesti siinä sitten näytti ikkunasta ulos ja se on tällaiset sanat, että katsokaa, tuolla on minun tuleva kotiini. Me näimme, että se oli kaunis koti, joka oli viittavalle valmis, vain kaiteet puuttuivat tästä ihanasta tulevasta kodista. Siinä me ymmärsimme sen, että on sellainen tilanne, että Herra ottaa sepo pois. Herra valmisti meidän sydäntämme siihen. Samalla tavalla oli Jumalan mies, joka joutui antamaan tyttärensä pois vaikean sairauden kautta. Ja muista, kun luin tästä miehestä, kun sanoi tällaiset sanat, että olkoon tämä tytär siemen. Siihen Jumalan valtakunnan työhön, että tämä siemenen kautta eräänä päivänä voitetaan paljon sieluja taivasten valtakuntaan. Samalla tavalla me veimme sen siemenen Sepon kautta, että Herra annettava sellainen siemen, että me saamme Suomen Sionissa ja tämän maan rajojen ulkopuolella voittamassa paljon sieluja taivasten valtakuntaan, että me näemme, että miljoonia sieluja pelastuu. Olemme saaneet tehdä tätä työtä antamisen alueella myös niin, että kun olemme saaneet olla nimenomaan jumalattomien ihmisten parissa julistamassa evankeliumia, osoittamassa heille kädestä pitää sitä rakkautta, niin oli eräs nuori perhe, jonka isä sairasti vaikeaa syöpää. Tämä nuori perhe oli sellaisessa tilanteessa, että me saimme käydä heidän luonaan ja sillä Veijo Paimen johdattaa sitten tämän miehen elävään uskoon. Ja hyvänkin puhuu siinä, että teidän tulee kylvää tietty summa tämän perheen tilanteeseen. Se summa oli semmoinen, joka kirpasi, koska että taas jälleen kerran niin Jumala testaa meidän sydämemme äärirajoja. Ei ollut vielä omasta palkasta tietoa, mutta me teimme sen kylvön. Tämä nainen soittaa jälkeenpäin ja hän sanoo, että kuinka se voi olla mahdollista, että se summa, minkä te annoitte meidän pankkitilillemme, oli se summa, se erotus, joka jäi puuttumaan minun palkastani, kun minä jäin hoitamaan sairasta miestäni kotiin. Siinä oli valtavaa kertoa, että se on Jumalan rakkaus, joka näin vaikuttaa, että Jeesus näkee teidänkin perheenne ne syvimmät tarpeet. Jeesus näkee ja Jeesus haluaa osoittaa rakkautta tällä tavalla. Joskus on niitä tilanteita, että pyhänkin on myös koetellut ja ravistellut oikein omaa taloutta.
pyhäkin on pyytänyt tekemään sellaisia kylvöjä, joissa tuntuu, että Herra, että onko oikeasti ihan pakko, mutta kun on oppinut kuulemaan pyhän äänen, niin ei voi olla tottelematta, koska tietää, että se on Jumalan tahto ja Jumalan suurempi suunnitelma tälle asialle. Pyhäkin pyysi eräänä päivänä, että se tulee lähteä kylvämään erään naisen paluutyö tuo ulkomaille sillä tavalla, että sinä otat ruokittavaksi, vaatettavaksi 10 orpolasta joka kuukausi. Sinä annat heille kaiken sen, mitä he tarvitsevat. Se on kylvö, joka on kirpassu, mutta se on myös kylvö, joka on murtanut minun sydäntäni niin, että minä tiedän, että eräänä päivänä minä rukoilin sieltä näistä lapsista saa tulla sellaisia evankeliumin julistajia. Ja saa tulla sellaisia hengellisiä äitiä ja isiä. Ja tulee sellaisia apostoleita, sellaisia profeettoja, että he tulevat minua niittämään paljon siementä taivasten valtakuntaan. Samalla se kylvö, kun kylvin näihin lapsiin, niin minä tein sen kylvön myös omiin lapsiini, mutta minä kylvin myös niihin hengellisiin lapsiin, joita me julistamme saamme tämänkin kansakunnan keskellä niittää. Se on aivan kirjaimisesti näin, että mitä me kylvämme, sitä me niitämme. Ei maanviljelijä kylvä ohraa saadakseen kauraa, maanviljelijän tyttärenä tiedän sen, tai kylvä ruista saadakseen vehnää, vaan se on juuri sitä, mitä me kylvämme, sitä me niitämme.